Joo, tässä taas. Maailman huomio on hieman mennyt Kiinaan, olympialaisten lisäksi. Eräs nainen on saanut huomiota, eikä se ole olympiavoittaja. Tässä tapauksessa yksi surullinen tapaus, jossa someen, kiinalaiseen someen viipossa, oli tullut video, jossa on löydetty tällainen 40-vuotias nainen, joka oli kahlehdittu kaulastaan, niin kuin vajaan sinänsä. Hyvin kylmässä säässä sinänsä, tai ainakin viileässä nollassa ja niin päin pois. Ja oli käynyt ilmi, että onko tämä nainen nyt ainakin 8 lapsen isä. Ainakin on synnyttänyt. Tässähän oli aiemmin, että tämä isä on niin kuin 8 lapsen perheen niin kuin yhtä lukuun ottamatta kaikki poikia. Ja miettimään, että onko niitä syntynyt enemmänkin. Ja no, osa ei ole sitten selvinnyt. En tiedä. Tässä oli sellainen mielenkiintoista sinänsä, että tällainen vähän kansalaisjournalismia, no sinänsä tätä tapahtuu Kiinassakin ihme, kyllä. Jotkut oli löytänyt tämän naisen ja siitähän sitten tuli juttua sosiaalisessa mediassa Kiinassa. Ja se ei onnistunut vaientamaan tätä somepostausta sinänsä. Tässähän kyllä viranomaiset yritti sanoa, että niin, että tällä naisella oli mielenterveysongelmia ja muita vastaavia ja niin päin pois. Niin, kahleditaan se oikeasti kaulastaa niin kuin tonne sitten hökkeliin keskellä talvea sinänsä. Tämähän on niin kuin vähän raivostuttanut sinänsä niin kuin kansaa sinänsä, ainakin mitä nyt raivoa saa esille sinänsä. Eli tämä on aika karua. Tässä on oikeasti naiskaupasta kysymys. Koska no, yhden lapsen politiikka, miehiä suosittiin, naisia ei. Paljon abortoitiin, jossain määrin ihan pakolla. Ja tässä miettii, että minkä takia viranomaiset ei huomaa, että yhdellä perheellä on 8 lasta yhden lapsen politiikan aikana. Niin tämä onkin aika karua tässä vaiheessa. Ja karumpaa on ehkä myös se, että miten valtio Kiinassa pystyy vaientamaan, tai ainakin yrittää vaientaa tätä asiaa. Ja tässä tapauksessa iso osa kansasta on raivoissaan tästä asiasta ja haluaa, että tämä julkisuuteen tutkitaan. No, ehkä tämä nainen nyt ainakin pääsee jonnekin turvaan. No, toivotaan ainakin. Koska sehän kommunistiselle puolueelle vähän ikävä tilanne, että ehkä hän saa hoitoa ja muuta vastaavaa. No, tiedä mitä henkisiä ja psyykkisiä vahinkoja se on voinut saada vuosia aikana. Sehän ei tietysti, häneltäkään ymmärtääkseni puuttu hampaita, olisi kaikki hampaat melkein. Ei ole saanut kunnolla keskustella, että muita oli ihan niin kuin, no, en mä tiedä, onko se psykologisesti tuhottu siellä. Eli tämä on aika karua. Tässä tapauksessa tämä vaimokauppa ja tämä nainen oli oikeasti suoraan orjakaupan uhrina, josta se on ja hänestä on tehnyt synnytyskone. Kuvittelisin, että tämä on aika karua. Ja niin kuin siellä Kiinan some, se nosti se esille, vaikka valtio yrittää kaiken keinoin vaientaa sitä. No, tämä on nykypäivää Kiinassa. Hieno kultamitalisti, jossa suitsutetaan, näyttää hienolta ja muuta. No, katsotaan julkisivun taakse. Niin tulee tällaisia tapauksia. Joo. No, mitä odotatte enää Kiinasta ja Kiinan kommunistiselta puolueelta? No, ehkä tämä on niin kuin, no, vuorovesi on kääntynyt lopultakin Kiinaa vastaan. Nouseeko se niin paljon, että se tuottaa kommunistiselle puolueelle ongelmia? Ehkä ei. Tällaiset totalitaariset diktatuurit osaa kyllä pysyä vallassa viimeiseen asti. Ja nyt toivotaan, että länsimaissa ja ehkä Euroopassa ja Suomessa meidän poliitikot lopulta rupeisivat tekemään jotain. Tai ehkä niiden on pakko, tai ainakin ne sitten vaikenee näistä hienoista ihmisoikeus- ja sananvapausasioista sinänsä. Koska no, me aina muistutetaan niitä tästä, että niin, miksi te tehneet sitten tästä asiaa. Joo, no, toivotaan, että tämä tapauksen, mikä toi Kiinassa toi nainen, nyt saa jonkinlaista suojaa ja apua. No. Mutta mitä Kiinan kommunistinen puolue teki. Toivotaan, ettei toi nainen katoa johonkin. Sellaistakin on tapahtunut. Tässä kaikki. Jatko.